Skippi Askaa. En kolmiulotteisesti. Rakkaus on rautaa, viha ruostetta, välinpitämättömyys, sen polttoainetta. Mä en tehnyt mitään. Mitä sinä et ole tehnyt? Mä en tiedä mistään. Mistä sä et tiedä mitään? Okei, mä kerron kaiken. Senkin Roisto. Missä hihittäjä piileksii? Muista pestä kädet. Tietää!
kaikki tyhjä, vain jäljellä valo. Kauneuteen tottunutta vikoihin rakastuu. Miinapiru vaatii mentävä baariin. Ien kello ja kauppaan, sinulla mennään haukkaan. Kauneuteen tottunutta vikoihin rakastuu. Sulla tätä leuasta routeja jää. Lahtonen onnea meillekin suotua. Aina voi luottaa vanhaan ystävään. Rystynen! Mulla olisi täällä sulle kuuma kiesi. Mitä? Eikö sinun ilmastointi unohda? Ei, kun se on oikeesti aika viileä. Kumpi se nyt on? Kuuma vai viileä? Vähän niinku kumpaakin. Sä oot halmalla, hei tosi halmalla. Lopeta, ei. Yhtä. Vaitivätys! Nakkaa sieltä, niin mä tuun kattoo se auto. Idiot. Otsi! Missä mun housut on? Idiotti! Hei, mitäs miehiä? Me tultiin hakemaan tää auto. Ei se käy. Tää on jo myyty. Ai hittolainen, väärä vastaus. Ei kai syynä! Kelmille kylmää kyytiä. Sun olis pitänyt kuunnella tää. Ei, mitäs tää on? Väärä vastaus. Ei kai siinä. Miks sä nyt monta kertaa? No miks et sä lyö siihen, mihin pitää? Kelmille kylmää kyytiä. Oh, hetkinen.